Ollen kanssa pystyy juttelemaan ehkä vähän rennommin kuin muiden valmentajien kanssa sille vapaammin, ettei tarvii jännittää. Et mistä sä luulet, että se johtuu? No varmaan, kun se on pelannut ihan muutaman pelin tuossa uraa aikana, niin tietää, mitä ne pelaajatkin ajattelee. Muista tilata Liiga läpimurtokanava YouTubessa ja klikkaa ilmoitukset päälle, niin et missaa ainuttakaan jaksoa kauden aikana. Hyvää huomenta aurinkoisesta Mikkelistä ja tervetuloa seuraamaan uutta läpimurtojaksoa. Mikkeli Jukureissa pelaa tälläkin kaudella paljon mielenkiintoisia nuoria pelaajia ja yksi heistä on Samu Tuomala. Ihalli, oi oi oi! Ja se on siellä. Nyt oli lähemmä. Oi, Philadelphia, wow! Keeping up with Tuomala. GSN? Huh? GSN? Yes. Yes. Yeah. Wow. Wow. Aika mun tulkkakin laitettu. Ja mulla oli muuten, mulla oli ykkösellä sitten drive yli, sit vetke käteen. Lähti vähän huonoon suuntaan, niin mettää ja pallo hukkaa ja droppi. Siitä, niin. Sitten siinäkin oli tupla. Tää oli vähän noloilen kahden päivän jälkeen, kun tyttöystävällä oli vähemmän lyöntejä kuin mulla. No, mitä mä oon nähnyt, niin Peltomäen nikka on aika hyvä. Sillä osuu joka kerta tonne väylälle. Ekalle Square 3 oli kova ryhmä. Peltomäki on paras pelaa, mutta tuolla tanskalaisilla on paras toi tasoitus. Sillä on omat säännöt. Nyt vartyyli ja palaveri ja sit on lämmittelyä ja 10.30 jäähommia. Maalivahdin laukomista ja sit alkaa ehkä varttia vaille 11 joukkue jää ja sitten on vielä ylävartalopuntti meillä nuorisoryhmällä sen jälkeen. Semmoinen on päiväohjelma. Illalla joku fanitapahtuma kauppakeskuksessa. I got nothing for you guys this morning. Other than goal is you guys go out early. Depending the ice, first drill could be power play or second drill, depending the ice. So make sure you're ready to go right away when we go out there 10:45. Try to get a 45 minute skate, 50 minutes, which includes the power play. So that way we'll get a good practice and go for tomorrow. But let's have a good day today, put the work in at the gym, 10:45 on the ice with the team. All right. Vitsi, olisi pitänyt eilen olla kamerat, kun mä olin ihan liikeessä. Tuossa oli niinku tietysti kaikilla pitkä omatoiminen jakso, useampi viikko treenaamista. Mutta nyt kun tässä on oltu niinku pari viikkoa elokuusta eteenpäin joukkueen kanssa hommissa, niin nyt kun yleisesti minkälaista tämä elokuun ensimmäiset viikot on niinku ollut? No aika raskaita sillä lailla. Tää on ollut paljon reenejä, paljon kahden päivän reenejä, mutta on ollut kuitenkin niin kivaa. Meillä on hyvä porukka täällä ja ihan hyvä huumori lentää, niin on aina mukavalla hallilla. Niin, mutta siis sullahan tietysti niinku, tavallaan, tai onkin tuttu joukkue, tullut viime kaudella keväällä tänne, niin
onko se tavallaan ollut helpompaa nyt, kun tuntee jo pääosan ukoista täällä? Totta kai tullut uusia pelaajia, mutta se varmaan niin kuin helpotti aika paljon myös niin kuin tähän kauteen lähtemistä. Ei ihan uusi ympäristö ole. Kyllä, että täällä on niin paljon kavereita ja paljon tuttuja, tuntee melkein joka jätken ja kaupunki alkaa olla tuttu, niin pystyy ilman navigaattoreita se pikkukaupungissakin pyörimään. Niin, sä tuossa puhuit, että sulla on kämppä tuossa niin kuin keskustan lähellä, niin kerro nyt vielä, että missä, tai miten sä oot hoitanut tuon asumisjärjestelyt? Itse vuokrasin tuolta netin maailmasta, löysin kämppä ja sitten laitoin viestiä ja sain vuokrattua. Eläväli eka kämppä. Hoiditko ihan itse kaiken vai oliko jengi siinä auttamassa? Itse hoidin. Tai tyttöystävä auttanut, niin kuin sen kanssa kahdestaan. Oi, that's the best. Joka on hieno toi hymynaama tossa. Joka kerta. Onko Samu valmis? Kyllä, hyvä. Valmis. Niin, oikeastaan lähdetään nyt sieltä, mistä aina tarinoissa lähdetään niin kuin alusta. Tämä on sun toka kausi Mikkelissä, Jukurees, oot Oulusta kotoisin, niin ihan omin vapain sanoin, niin mitkä on sun ensimmäisiä muistoja jääkiekosta, mistä se kaikki on aikanaan nuorella Samulla Oulussa alkanut? Laaserista, kiekkolaaserista Oulusta on lähtenyt, koska on ollut 01 ikäluokka, mihin reeneihin meni ja sen jälkeen ollaan jääkiekkoa pelattu. Pari vuotta vanhempiin menit silloin? Kyllä. Et mä oon periaatteessa aina pelannut vanhemmissa, että en oikein ikinä ollut niinkö oman ikäistä joukkueessa. Joo, no Laaserissa aloitit. Missä vaiheessa sitten Kärpät tuli joukkueeksi? C2 ikä oli viimeinen vuotta nuorempana Laaserissa ja sitten mä menin niinkö C-junnuihin Kärppiin. Kärpissä pelasin A-junnuihin asti ja no, muutamaa liigapelin sain ja sitten on maailmalla ollut lähtöä. No, sä oot 16-vuotiaana ollut ekan kerran tai pelannut ensimmäisen kerran Kärppien A:ssa ja vuotta myöhemmin pääsit pelaamaan ekat liigapelit 5 kappaletta. Niin minkälaisia muistoja sulla on tavallaan siitä A-junnuista liigaan siirtymiseen? Hienoja muistoja, että A-junnuihin häkkipäänä silloin pääsi ja sitten pääsi niinku pelaamaan. Mulla oli pitkä loukkaantuminen ennen sitä ja alku oli vähän oli vaikeeta, mutta sitten kun rytmiin pääsi, niin ihan normaalilta se tuntui ja joukkueessakin sai olla ihan oma itteni. Joo, no jos mennään vielä niin spesifimmin siihen ihan ekaa liigapeliin, niin miten se tavallaan, miten sulle tuli tieto, että sä pääset pelaamaan, kuka oli valmentaja? Kerro vähän niin kuin siitä enemmän. Joo, no Mikko Manner oli meillä päävalmentaja Kärpissä ja sitten mä olin siinä reenannut jonkun aikaa liigan mukana ja sitten olisiko meillä ollut joku palaveri, mä en tiedä oliko se. Se taisi olla pelipäivää ennen ja sit niinkö siinä kerrottiin ketjut ja mut oli laitettu sinne ketjuihin ja se vähän puskista tuli ja sit seuraavan päivänä oltiin pelissä. Mun eka peli ja Lasse Kukkosen viimeinen peli. Otetaan tietysti niinku viime kaudesta kiinni. Vuosi sitten teit tulokassopimuksen Philadelphian kanssa ja aloitit kauden syksyn Pohjois-Amerikassa. Pari AHL-matsia sieltä Vaasaan. Ja sitten vuoden alussa Vaasasta Mikkeliin, niin kertaa vähän sitä viime kautta. Se oli varmaan niin kuin aika semmoinen monivivahteinen kausi. Paljon riitti seuroja ja 2 eri maata siihen vielä, 3 kaupunkia. Kyllä, että oli aika vaiherikas kausi, että siinä tuli paljon muuttoja ja joukkuekaverit muuttui ja vähän koko aika kaikki muuttui, että se oli vähän vaikea ehkä sopeutua. Jenkeissä lähti, leirit meni hyvin siellä ja harkkapelit kulki ja sitten ne sarjapelit ei niin hyvin mennytkään ja siitä vähän lähti semmoinen ehkä alamäki, että siellä reenasi aika niin kuin pitkään ja sitten Vaasasta tuli soitto, että sinne olisi mahdollista mennä ja se tuntui siinä vaiheessa niin kuin hyvältä vaihtoeholta ja sinne lähdettiin ja sitten ehkä siellä ei, niin kuin, tai ei lähtenytkään niin kuin omalle tasolle se homma ja oli vaikeuksia. Varsinkin jäällä, mutta niin muuten sielläkin oli niin huippuparukkaa ja puitteet kunnossa ja tolleen.
Sitten kun vähän kyllästyi siihen omaan, niin turhautui, kun ei oma peli kulkenut ja sitten ei päässyt enää pelaamaan, niin sitten oli mahdollisuus, että Mikkeli ja sitten Rädy Aatu on tuntenut aika kauan pikkupoista asti. Niin Hanneksen tiesit kertoo. Ja Hanneksen, Häkkilän, tietenkin Järvelän Juhokin tiesi maajoukkueesta, niin sitten mun mielestä tuntuu, että ehkä täällä on niin nuorempi porukka ja sitten on tietenkin Olli on valmentaja, niin sitä kautta voisi ehkä päästä oikeille raiteille takaisin. Ränähä! Päästä sit yksi, niin saadaan kamera. Ja se on siellä. Tämä oli hyvä veto. Vieläkö pelissä osaisi tehdä tonne? Samu on luonteeltaan niin tosi iloinen kaveri ja nimenomaan sellainen kaveri, joka on kovat tavoitteet ja haluaa mennä eteenpäin uralla ja on selkeä päämäärä ja määränpää, minkä eteen hän tekee niin töitä joka päivä. Että hieno miehen alku kasvamassa ja pelillisistä hommista niin oikeastaan just käsi kädessä menee, että huikea laukaus, maalintekijä nimenomaan hyökkäyspäässä on tehnyt omassa ikäryhmissään sitä tulosta ja muuta. Ja nyt se seuraava steppi on sitten, että sitä kiekotonta pelaamista yritetään parantaa ja sellaista kokonaisvaltaista pelaamista, puolustuspelaamista ja parantaa, että sitä kautta sitten niin hän pystyy pelaamaan ammattilaistasolla. Että se viimeinen steppi on vielä ollut ottamatta. Viime kausi, niin kuin mainitsit, niin vaikea. Siinä mielessä, että on Pohjois-Amerikassa ja ei tiedetä oikein, että nuorille pelaajille on vaikea tietää, kun ei tiedetä, missä se koti niin sanotusti on, että mikä on se kotikoppi. Sitten tänne Vaasan kautta tänne, niin meillä oli kumminkin aika hyvä drive menossa täällä ja voitettiin pelejä ja muuta. Niin on tosi vaikea niin kuin hypätä siihen liikkuvaan junaan ja siihen kokoonpanoon sitten kesken kauden. Että nyt on ollut ihan vahva harjoituskausi ja muuta, että ihan lupaavalta näyttää. Kun mietitään nimenomaan Olli Jokista valmentajana, siinä on aika niinku semmoinen meritoitunut kaveri, niin kuin varmaan meillä molemmilla on ollut sen julisteet ehkä joskus seinällä. Ja paljon niinku muutkin pelaajat, ketä täällä on Jurmot ja muut puhunut siitä, että se on niinku todella niinku rehellinen ja semmoinen pelaajalähtöinen valmentaja. Niin, ja sillä on kova vaatimustaso myös, että niinku arki ratkaisee on se klassikko juttu. Niin minkälainen valmentaja hän niinku sun näkemyksen mukaan on? Laaja kysymys. Aika samaa mieltä on, että rehellinen on, että jos hyvin menee ja onnistumisia tulee, niin kyllä se sen kertoo ja näyttää, mutta sitten jos mennään väärään suuntaan tai töppäilee hommat, niin kyllä se sen sanoo, mutta se myös osaa paljon ohjeistaa ja mitä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Ja valmista pelaajaa ei ole, että kaikki pelaajat pystyy aina kehittyä ja muuta. Että totta kai tahtotila on, että me pystytään kehittämään jokaista näitä pelaajaa ja meidän tahtotila valmentajalla on, että nämä pojat pääsee niihin unelmiin kiinni sitten ja ne saa sen mahdollisuuden sitten taistella niistä unelmista kynsin ja hampain, kun ne täältä joskus lähtee pois. Ja Niki! Au! Hei! Onko hän niinku sulle esimerkiksi antanut spesifisti jäällä jotain niinku vinkkejä, että hei, näin mä muuten tein tän, että kokeilit tuota tai muuta? Kyllä me ollaan jo jonkinlaisia pikkujuttuja käyty läpi niinku, että mitä, minkälaisia kannattaisi jossain tilanteessa tehdä. Ja sekin on hyvä, että ainakin mä koen, että Olli on vähän erilainen valmentaja, mihin on tottunut, niin Ollin kanssa pystyy juttelemaan ehkä vähän rennommin kuin muiden valmentajien kanssa sille vapaammin, ettei tarvi jännittää. Et mistä sä luulet, että se johtuu? Varmaan, kun se on pelannut ihan muutaman pelin tuossa uran aikana, niin tietää, mitä ne pelaajatkin ajattelee. Kyllä. No sit isossa kuvassa, jos mietitään niin kuin tätä kautta, no kokoonpano kun katsoo, niin no, itse ainakin piirrän jonkinnäköisen paikan sulle niin kuin pelaaviin ketjuihin, niin tavallaan se, että kun sä puhuit tuossa aikaisemmin
seuran omassa haastattelussa tavallaan siitä, että se ehkä isoin juttu on, että löytää jonkinnäköisen tasaisuuden siihen pelaamiseen. Sitten kun pääsee pelaamaan, niin itseluottamusta ja muuta tulee lisää. Niin mitä se tavallaan niin kuin sun kohdalla se läpimurron tekeminen, seuraava stepin ottaminen niin kuin vaatii tässä vaiheessa? Mitä sä itse näet sen? Kyllä se tietenkin paljon onnistumisia peleissä, missä pääsee pelaamaan. Ja tietenkin työtunteja tulee niin kuin eteen aika paljon, jos haluaa ottaa paikan tuossa joukkueessa ja päästä pelaamaan hyvää roolia. Hyvin pitkälle se, varsinkin se pelutus ja pelaaminen niin, ja ensinnäkin siihen kokoonpanoon pääseminen, niin se pitää tehdä duunin arjessa ja nimenomaan kilpailla harjoituksissa. Ja sitten kun siellä kokoonpanossa on, niin hyvin lähtökohtaisesti viime kaudellakin niin tasakentällisen minuutit niin neljän kentän kesken, hyökkäjien kesken, niin menee hyvin paljon tasaan. Plus, miinus, yksi minuutti, kaksi minuuttia. Se peliaikaero tulee sitten siinä, että oletko alivoimassa tai ylivoimassa. Ylivoimassa. Tämä meidän pelityyli on niin repivä ja raastava ja se vaatii duunia, niin me tarvitaan nimenomaan neljä kenttää, jotka pystyy pelaamaan molemmissa päissä. Että varmasti jos kaikki, ketkä kokoonpanossa aina sitten on, niin varmasti on hyviä pelikavereita vieressä ja sitten se on vaan itsestä kiinni, että miten se homma sujuu siellä kentällä. Jos mietitään sitä roolia, miten sä näet oman roolin teidän joukkueessa? Tuossa on paljon meillä raitin hyökkäjiä, niin kuin itsekin on, niin siinä on aika sillä niin kuin, missään nimessä niin kuin mahdottomuus, mutta siinä on kuitenkin niin kuin hyvä haaste ottaa. Sitten siinä on aika paljon jätkiä, jotka haluaa sitä samaa pelipaikkaa. Niin ja toi mitä viittasit, että teillä on paljon raitipuolella semmosia taitavia pelintekijöitä, YVlle vaikka Immonen Juhis, joka tuli nyt Oulusta, niin se on varmaan kuitenkin siis sanomattakin selvää, että se on sun tavoite murtautua nimenomaan siihen esimerkiksi niin kuin YV-rooliin, koska siinähän sun vahvuudet sitten loppukädessä tulee parhaiten esiin. Kyllä, että se on niin kuin tavoite, että pääsee pelaamaan mahdollisimman paljon niin kuin peleissä ja sitten saa sitä YV-vastuuta ja niin edespäin. Että aina kuitenkin pelannut ylivoimaa ja ollut niin kuin siellä kärkiketjussa, niin kyllä se mun juttu on tuossa hommassa. Kyllä. No mites sitten niinku yleisesti Jukureiden semmoinen toimintakulttuuri tai niinku joukkueen ilmapiiri? Sanoit tuossa, että tässä on muutama, ketkä on tuntenut ja etukäteen pelannut osan kanssa niinku samassa joukkueessa. Minkälaista on ollut nyt olla tässä? Kuitenkin puoli vuotta sitten tullut tänne aikanaan helmikuussa ja nyt tässä on niinku taas pitkästä aikaa oltu kimpassa. Minkälainen se niinku tavallaan, yritän kysyä, että minkälainen se niinku ilmapiiri tässä joukkueessa on? Voiko tätä niinku verrata esimerkiksi aikaisempiin joukkueisiin, missä olet ollut? No tämä on vähän erilainen. Mun mielestä täällä on niinku todella mukava olla hallilla joka päivä. Tämä on ehkä vähän rennompi ilmapiiri, mihin on tottunut. Ja täällä on niinku enemmän vähän huumoria mukana kuin ehkä jossain muissa paikoissa. Kyllä täällä silti niinku hommat hoitetaan todella hyvin. Kyllä. Ja sitten tietysti no tässä joukkueessa on muitakin niinku tavallaan sun tyylisiä pelaajia, jotka niinku, joiden päätepysäkki ei toivottavasti tule olemaan Liiga ja Jukurit, jotka haluaa uralla eteenpäin. Mutta sitten jos miettii taas päinvastoin, niin on Immosta, Aaltosta, Jormakkaa, vaikka Niklas Lundgrenia. Semmoisia pelaajia, jotka niinku, jos niitä miettii, niin ykkösjuttu on kokemus. Niin tavallaan, miten sä oot yrittänyt heiltä ammentaa jotain sun jääkiekkoilijan minään, tai minkälaisia vinkkejä sä oot mahdollisesti kysellyt niiltä, että hei, mitä mun kannattaisi tehdä tässä tai muuta. Mikä se niinku heidän esimerkki sulle on? Kyllä ainakin itse olen niinku enemmän pyrkinyt katsomaan, mitä ne tuolla jäällä tekee. Ja niinku, et ei hirveänä ole tarvinnut niinku välttämättä vinkkejä kysellä, että sitä saa ihan tarpeeksi vaan valmentajilta, mutta kyllä. Niinku, kyllä kun jäällä seuraavaa silmät auki, niin kyllä sieltä saa niinku, ammettua sitä vinkkiä. Samulla just nimenomaan ne kehityskohteet on se kiekottomassa pelaamisessa ja nimenomaan se kiekottoman pelaajan puolustamiset ja tällaiset jutut, mitkä on kaikille nuorille pelaajille vaikeita. Että niistä kun saa jonkun kopia, ja ei se ikinä tarvitse täydellistä olla, mutta jos suunta on oikein, niin silloin pelaaja kehittyy ja menee eteenpäin. Ja sitten siitä pelaamisesta tulee helpompaa, että se peli ei tule niin sanotusti silmille, kun sä oot siellä jäällä. Että kun siellä kumminkin on viisi vastustajakin, että harjoituksissa voi olla
ajoittaa helpompi pelata, jos on sovittu jotain juttu, että näin tehdään, drilli menee näin ja noin tehdään ensin ja sitten peli jatkuu näin. Et kun harjoituksessa harjoitellaan kaavoja, että pelistä tulisi automaatio, niin nuorilla pelaajilla sitten monesti on se isommat puutteet just siinä, että kun se peli saattaa tulla vähän silmille nimenomaan siinä kiekottomassa pelaamassa. Mitä odotuksia sinulla Sabo tälle kaudelle? Sä oot 19-vuotias nuori mies Oulusta ja pääset elämään niinku unelmaa, ammattijääkiekkoilla elämään. Ja silleen niinku muutenkin tuntuu kaikki ihan hyvin menevän, niin mistä sä unelmoit, jos puhutaan pelkästään tästä kaudesta ja sitten ihan niinku myös tulevaisuudessa? Kyllä mä tietenkin joukkojen kanssa haluaisin mahdollisimman pitkälle mennä ja voittaa kannua sarjassa ja niinku CHL:ssäkin ja sit on oma tavoite on. Saisi niinku semmoisen vakituisen pelipaikan tuosta vakiinnuttua ja sitten tietenkin onnistumia sehän se vaatii. Et niitä vähän enemmän kuin viime kaudella, niin eiköhän siinä ole. Niinku. Ja tietenkin nyt nuo, mitkä on vuodenvaihteessa nuo MM-kisat, niin se on sitten niinku maajoukkuepolulle se isoin tavoite. Kyllä. Seuraavassa jaksossa vierailemme Raumalla. Valokeilaan pääsee Lukon hyökkääjä Sami Päivärinta.